Aapo Heinonen, kerro tai kuvaile vapaasti, että minkälainen tyyppi olet. No mä oon tällainen 25-vuotias, ihan tällainen mukava ja reilu kaveri. Alun perin lahtelainen ja tällä hetkellä on sitten helsinkiläistynyt tässä viimeisen vuoden aikana aika ahkerasti. Olen kasvatustieteilijä ja opetan 4. luokkaa tällä hetkellä täällä Helsingissä. Ja olen pelannut lacrossea tuossa, olen käynyt vähän vapaa-ajalla nyrkkeilemässä ja sun muuta. Ja olen tällainen, no miten sen sanoisi, tiedonjanoinen humanisti. Mikä ominaisuus tai erityispiirre tekee susta hyvän kanavakonsultin? No, mä veikkaan se, että mitä tässä just on niinku mietittykin se, että kun on se ikäjakauma, on niinku vähän turhan, niinku, tai iso kuilu siinä tällä hetkellä TV2:lla ja sen niinku asian ymmärtäminen, että miten me saataisiin kaikki yhteen, niin on varmaan se, tai sen asian pohtiminen on se, mikä on niinku mulle tällä hetkellä niinku tosi tärkeää. Ja, ja ylipäätään niinku, mä toivon, että voitaisiin niinku saada siihen eriarvoisuuden muureja jotenkin murtaa tämän projektin kautta, että saataisiin niinku ihmiset ymmärtämään paremmin toisiaan. Että varmaan tällaiset pohdinnat joissain määrin ainakin. Mikä se on tähän mennessä ollut parasta tässä kanavakonsultin hommassa, kun olet ihan jo peräti 1.5 päivää? Siis ihan kaikki oikeasti, kun tämä on periaatteessa ollut kaikki ihan uutta ja mahtavaa. Olen ollut ihan fiiliksissä nyt tämän koko 1.5 vuorokautta, varsinkin nyt kun se eilen vielä konkretisoitu. Tämä koko homma, että missä nyt oikeasti ollaan, niin kyllä niin kuin fiilis kasvaa koko ajan. Ja eilinen kana oli tosi hyvä se fiilis siellä ruokalassa. Kuvaile vähän sitä porukkaa, minkälainen se on. No se on niin kuin mä sanoin, tosi monimuotoinen. Oli jotenkin niin hauskaa, että ihmiset on niin erilaisia, mutta silti niin samanlaisia. Ja tosi mitä eilen hengailtiin ja kerrottiin juttelemaan tänään, niin kyllä niin kuin mä uskon, että täällä porukalla voidaan mennä vielä oikeasti aika pitkälle. Että siellä on mahtavia tyyppejä, paljon erilaisia mielipiteitä, paljon erilaisia tapoja työskennellä, mutta toivotaan, että ne saataisiin jotenkin täydentää toisiaan. Mitä sä odotat eniten tältä tulevalta vuodelta? No ainakin sellaista totta kai omaa kasvua, omaa oppimista tällaista ehdottomasti, mutta mä myöskin toivon todellakin, että me onnistuttaisiin siinä, niin kuin, että minkä takia meidät on tänne otettu. Että se on niin kuin periaatteessa prioriteetti numero 1. Ja totta kai mä toivon, että tästä aina avautuisi jotain uutta ja ihmeellistä elämää. Että se on aina siistiä.